Jaa, täällä taas. Ei kun. Emme kyllä taas olla. No on tää meidän 11 kertaa. Niin, 19 kertaa, mutta ei työ näitä muita nää. Ei nää niitä. Elikkäs Greven Manor ja kehitysvammainen. Ja lähtee. Sano Ja moi. koirakin sanoo teille terveiset sinne. Älä nuole. Se kastelee. Täällä meidän kanssa on tekemistä tämmönen pieni pentu. Pieni seffuri, Seferin pentu. joka on 25-kiloinen. Kyllä, hyvin pieni. Joo, ja tosiaan nyt odotellaan, kun tässä lataa tää kiekko heiluu kuin viimeistä päivää. Ne anna nyt Esko selosta, kun minä itse syön. Niin, tässä on syyä vieressä. Tosi hyvä aika valita tää niinku tekeminen, kun toinen syö ja toinen vetää vettä. Ja sitten tulee Sefer, joka pitää koko shown. But what can I say? Stuff is real. Stuff is everybody's problem. Oh yeah, bitch, oh yeah. Niin, että on tällaista monikulttuurisuutta tässä nyt, että voitte työ amerikkalaisetkin katsoa meidän videot. Tulee enemmän vievä ja... Meillähän niinku innoittaja on tässä ollut. Prrrpa! Kyllä. Nyt loppuu syöminen. Nyt loppuu ja nyt lähtee taas tästä meidän peli. Niin työhön, että tätä ymmärrä, että tää lähtee taas, mutta myö ymmärretään. Siis tää on 11 meillä on kertaa. vitutuslevelit niinku aika korkealla. 11 vitun kertaa. Ja nyt olisi erittäin noloa, jos me tämän lokaisimme. Taas. Koska sitten me emme enää pelaisi tätä peliä. Me ladataan yksinkertaisesti uusi peli ja tää on Me se. ladataan 10. vapori. Se vapor-peli. Mut onks se Se on siinä? pakko olla helppo. Se oli 10. Miksi ei ladata toiseksi parasta, jos sekin on hyvä? Niin, mutta se voi olla liian vai. No eihän se ole Älkää siinä. säikästäkö. Koska lähtee aina vähän. Lähtee vähän lapasesta. Lähtee nää ihan yksinään lähtee. Kuka vittu tän nyt tänne? Siitä otet, älä heilu. Onko meillä syö? No älä syö. Mulla on nälkä Jeesus sentään. No syö sitten. Jeesus sentä. Kyllä me te... Mullakin on tunteet. Onko? No. Ok. Joo, Jeesus sitten. Niin on. Ja matka jatkuu ja banjot soi. Kyllä vaan. Kohti haamujen teitä. Aamujen reittä. Reikää. Hei, taskulamppu, limppu, pamppu. Pimppu päälle. Pimppa päälle. Uha! Haliman talkaa. Let's go to the wine cellar. Let's go to the pitch. Beach. Ehkä meidän pitää olla siinä tiellä, kun se kaataa sen, että se niinku kääntyy. Se meni toiseen tälleen suuntaan. hitaasti. Niin, mutta se, mennään nyt siihen, ihan siihen päin, tähän, noin, sitten ollaan tässä eessä, niin käännetään se. Miksi me ois häikähetty? Katoahan! Miksi me ois häikä? Tuo oli oikeesti ihan vitun pelattava silloin ensimmäisellä kerralla, niin miehän menisin pissihousu eteenpäin vaan. Ota, kato mitä täällä on. Ei mitään. Mie menisin oikeesti pissihousuun sillä. Mut sitä nyt ei tietenkään näy tässä, kun me ollaan pelattu tätä useamman kerran. Tiellä on menkat jollakin. Nyt katsotaan, nyt silmät kiinni. Aja vaan eteenpäin, mene niin pitkälle eteenpäin, kun vaan lähtee. Katoon kuollaanko. Mitä? Mene ulos! Mene vittu, mene. En haluaisi tehdä tätä Tätä sulle. sinulle. Et pääse! Hyi vittu! Just muuten hyvä! Ade! Juokse! Ade! Se tappaa meitä! Ketä sinä odotat oikeasti? No tää paina shift-painiketta samaan aikaan, ei tässä tapahdu mitään. Ei pidä kun AD pelkästään. Me painan. Me kuollaan. Ai mitä katsoa tänne päin varmaan. Lattialla makaa joku. Kato tonne päin, siinä makaa joku. Tapettiiks myö se? Miksi se on tolleen pose? Voitko lähteä täältä, vittu?
Juokse! Älä tee noin, kun juokse heti kun tuo loppuu. Siis, ei kun tee sitä, mutta juokse sit kun se lopettaa. Nyt juokse. Ei me päästä. Juokse, tee tota. Juokse! Tee. Miksi me pitää tehdä tällaista? Oi. Siis eri tahtiin. Nyt juokse. Juokse nyt vittu eteenpäin! Vittu siukaan ei voi pelata mitään! Jos sietää, mun tää lähti jo tärykalvot. Paina hiiris. Paina hiiris heli. Se on siinä, mutta tää lakas, kun se heiluttaa. No ei tee heiluttaa. Okei, se... Tän ei voi pelata yhtään mitään. Okei. Vähän ylireagoi. Siis oot hoitaa seuraavan kerran. Piti painaa samaan aikaan shiftiä. Ei se lukenut mitään. Luki. No niin, nyt mä oon takas in the game. Maybe. Okei, mä otan lisää keittoa. Hei, ihan oikeesti. Täällä joskus lähtee vimpulat vimppeliin. Ollaanko mä nyt pelissä? Ei. Se lakas ihan täysin. La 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 la. Ehkä mä pistän sen laualle. Part to you. Ei pääse. No on kyllä ihme tää pantikamiki, kun ei voi meidänkaan suostu yhteys tuohon.